Päivien päivää, rakkaat katsojat, ja niin on kuulkaas käynyt, että elokuvateattereihin on tullut Martin Scorsesen uusin elokuva. Ja moni on kerennyt jo hehkuttamaan tätä, että tämä olisi vuoden paras elokuva. Onko tosiaan näin? Sen kerron teille tässä videossa. Nimittäin eilen käytiin se katsomassa Apassin kanssa, mutta kyseessähän on niin mammuttimainen elokuva, lähes 3,5 tunnin elokuva, että ei sitten tehty sen yhteydessä kuitenkaan arvostelua ja muutenkin vähän semmonen elokuva, joka on hieman raskas ja semmonen vaatii sulattelua, että sen voi sitten hyvin ottaa tällä analysointiin sitten hyvin ja hyvin, mutta koitetaan nyt parhaamme. Eli tämähän elokuva sijoittuu 1920-luvulle Oklahomaan Osage-intiaanien se reservaatti, ja siellähän on heidän pahaksi onnekseen käynyt niin, että näiltä mailta, jotka on aikaisemmin pidetty täysin arvottomina, niin on löytynyt sitten öljyä. Elikkä tällainen sormen napautuksen aikana niin yhtäkkiä näistä osageista tuleekin sitten semmonen rikkain kansa ainakin Amerikan maaperällä. Ja se, mikä tässä on epäonnista, on se, että tämähän sitten houkuttelee kaiken maailman onkia ja huijaria sitten paikalla, ja jopa sitten tämmöisiä ilkeämielisiä ihmisiä, jotka eivät kaihda mitään keinoja edes murhia sitten saavuttaakseen osan tästä mahtavasta omaisuudesta sitten. Tapahtumathan käynnistyy siitä, kun Leonardo DiCaprion esittämä Ernest Burkhardt, ei se Ernest, saapuu sitten kotipaikkakunnalleen ensimmäisestä maailmansodasta, ja se sattuu nyt olemaan tämä sama paikka, missä näitä intiaaniheimoja ja öljyrikkautta on, ja siellä sitten tapaa setänsä, oliko se Eno? Mä en tiedä, kuitenkin vanhempi lähisukulainen, jota esittää Robert De Niro, eli semmonen äijä kuin William Hale, joka on käytännössä vähän niin kuin kummisetä koko tälle yhteisölle. Hyvin mukavan tuntuinen sälli ja esittää kaikkea, että hän tarjoaa sitä ja tätä tällainen. Ja tällainen pikkuhiljaa, kun ne tutustuu sitten uudelleen toisiinsa, sitten William Hale ja sitten Ernest, niin William sitten heittää tämmöisen idean ilmoille, että mitäs jos otat jonkun näistä intiaanin muijista sitten ja meet hänen kanssa naimisiin, ja sitten pikkuhiljaa tällainen kun pääset siihen sukuunsa, ja näin ollen sitten lopulta saat sitten tämän perinnöksi koko tämän öljyomaisuuden, ja sitten tämä Ernest on sanonut, että jaa, tämä on helvetin hyvä idea, että tätä kannattaa alkaa työstää, ja kuinka ollakaan se sitten, tämä Ernesti tapaa sitten Mollyn, eli tämmönen yksi 4 intiaanin sisaruksesta sitten ja tätä Mollya esittää Lily Gladstone, ja yhdessä sitten tämä Molly ja Ernest sitten rakastuu, ja kuinka ollakaan menee sitten naimisiin, mutta jotain on mätää Tanskan maalla, nimittäin pikkuhiljaa siellä alkaa tämän Mollyn sisaruksia kuolemaan ja muitakin intiaania kuolemaan, että kuka tämän kaiken takana sitten on, niin ei tämä elokuva nyt kauheasti sitä arvuttele. Nimittäin tämä just käy ilmi niin, että tämä Robert De Niron esittämä William Hale tosiaan pelaa 2 kortilla ja on tämmöinen katala manipuloiva kusimulkku, joka sitten haluaa tämän kaiken intiaanien öljyomaisuuden itselleen, ja Ernest pelaa siinä mukana sitten niin paljon kuin pystyy, ja pikkuhiljaa se alkaa, tunnelma kiristyy siinä sitten, ja Ernestkin alkaa tajuamaan sitten, että onkohan tämä nyt ihan oikein sitten, että mitä tässä ollaan tekemässä. Tämä perustuu samannimiseen kirjaan, jonka on kirjoittanut David Grann, ja sitten tämä kirja perustuu myös tosi tapahtumiin, eli raakaa peliä on ollut, ja tämä on ehkä tämmöinen asia, mistä on yleensä vaiettu sitten Amerikan historian tunneilla kyllä, että varmasti asia, mistä ei amerikkalainen yhteiskunta ole kauhean ylpeä kuitenkin, että siis selvää tämmöistä rasistista rikollisuutta ja rotusortoa on harrastettu, ja nämä intiaanin murhat, niin ne on jäänyt tutkimatta sitten ikävästi, kun ihan oikeasti on ollut ajatuksena se, että ei nämä ole sillä edes kauheasti ihmisiä, että ei niitä kannata näitä hommia oikein tutkia, koska who cares. Siis täytyy sanoa, että oli helvetin hieno näin vuonna 2023 nähdä tämmönen elokuva, joka todellakaan ei kauheasti yritä mielistellä katsoja. Varsinkin jos puhutaan tällainen amerikkalaisista katsojista, niin voi kyllä kuvitella, että tää on just semmonen kuuma peruna, eikä todellakaan aihe, mikä kosiskele kauhean
ottaakseen isoa yleisöä niin kuin puolelleen. Siis just tämmöisiä elokuvia ei juuri enää nykyään näe tällainen, niin kuin, varsinkaan tällä budjetilla tehtynä. Eli tämä leffa maksoi peräti $200 miljoonaa ja tämänhän periaatteessa kustansi kokonaan Apple TV, eli tämä on tulossa sitten suora toisto, mutta ilmeisesti sillä Martilla on joku diili siinä sitten, kuten Irishmaninkin kanssa, että niin kun, tämä pitää saada niin kun elokuvateatterilevitys, ja Paramountin kauttahan tätä on sitten levitty paitsi USAssa, mutta myös maailmanlaajuisesti. Toistaiseksi tätä videoa nauhoittaessa, kun on kulunut ensi-illasta 3 päivää, niin tämä on tienannut $44 miljoonaa, ja ottaa huomioon $200 miljoonaa nämä tuotantokustannukset, ja jos lisätään siihen vielä mainontaa tällainen, niin voisi, ja otetaan vielä elokuvateattereiden osuus tästä pois, niin sanotaan, että vaikea nähdä, että tämmönen 3,5 tunnin mammutti-elokuva, jossa on näin vakava ja siis sellainen niin kuin epäkaupallinen aihe, niin ei varmasti tule teatterikieloksella kyllä niin kuin läheskään niin kuin tienaamaan omiaan takaisin. Mutta siis justiin tässä on tämmöinen kummallinen juttu, kun nyt nämä striimausjätit sitten taistelee keskenään, niin se voi olla, että jollakin Applelle joku 200 miljoonaa, niin se ei ole niin kuin, tiedätkö, edes mikään iso raha. Ei varmaan olekaan, siis ottaa huomioon kuinka paljon isompia firmoja nämä niin kuin IT-jätit on verrattuna johonkin niin kuin elokuvayhtiöihin. Vähän kysymyksessä on enemmänkin semmoinen vähän niin kuin prestige, ja siis halutaan niin kuin omalle striimausplättärilleen tämmöistä niin kuin laatukontenttia niin sanotusti ja puhuttelevaa kontenttia ja tällään, niin mä veikkaan, että siinä on se taustalla se juttu tällä. Ja täytyy kyllä sanoa, että siis vaikka elokuva oli todella niin kuin, siis mukaansa tempaava ja viihdyttävä, tai no ehkä viihdyttävä on vähän väärä sana, mutta siis tämmönen niin kuin tärkeä elokuva, niin kyllä mun täytyy sanoa, että 3,5 tuntia tuntuu semmoiselta ajalta, että kyllä mä tulin katsomaan kelloa montakin kertaa siinä. Ja siis elokuvassa sinällä ei ole mitään vikaa, niin kuin siis Leonardo DiCaprio, vaikka sen roolisuoritusta yleensä aina haukutaan, ja tämänkin kohdalla mä oon kuullut, että sitä on haukuttu, niin mä en oikein ymmärrä. Siis niin kuin mun mielestä Leo heittää helvetin kovan roolin tässä. Sillä on semmoinen hauska yrmy-ilme koko ajan. Ja niin kuin monta hienoa kohtausta tässä, varsinkin tämän Mollien kanssa, jota se Lily Gladstone esittää. Ja mä oon muuten aika varma, että toi Lily Gladstone on kyllä just tämmönen Oscar-ehdokas kyllä ihan varmasti niin kuin ensi Oscarin jakotilaisuuteen kyllä. Niin, nimittäin niin kuin tämä nainen, mitä mä en muista ainakaan nähden missään muussa, niin aivan täydellisesti matchaa kyllä näihin De Niro ja DiCaprion kaltaisille titaneille. Ja muutenkin niin kuin tällä Lily Gladstoneilla on niin kuin koko elokuvan raskain draama, se lasti niin kuin olkapäillään kannettavanaan kyllä, että niin kuin se periaatteessa kantaa koko tämän niin kuin intiaanin yhteisön kärsimyksen harteillaan niin kuin yksiselitteisesti, ja kaiken tämä abuse, mitä siihen tulee, niin siis se on välilläkin on oikeasti niin kuin semmoista niin kuin oikein sydäntä särkevää. Ja myöskin hieno kuvaus, tän on kuvannut semmonen jäbä kuin Rodrigo Prieto, joka on muun muassa Barbie-elokuvan kuvannut, niin mahtavia laajoja kuvia, Scorsese-tyylisiä isoja kuvia, isoja joukkokohtauksia, ja oli mun mielestä hieno nähdä myös tämmöisiä isoja lavasteita, mitä on varmaan tätä varten rakennettu, tästä ei nyt pistä päätäni pantiksi, mutta siis semmonen vanhanaikainen kylä rakennettu, missä on koko ajan niin kuin paljon niin kuin ekstroja, statisteja, sillain niin kuin ison maailman elokuvaotoksia. Ja sitten myöskin niin kuin, siis semmosia laajoja kuvia, missä on paljon maaseutua, paljon eläimiä, farmieläimiä ja siis öljynporaus näitä tämmöisiä miksi se sanotaan, öljynporaustorneja on niin kuin silmiin kantamattomiin. No, niitä varmasti on jotain digitaalisia tehosteita, on kyllä käytetty näitä luomiseen. En mä usko, että ne on niin paljon tehnyt. Mutta siis pointti on se, että tää näyttää tosi hyvältä. Siis tää näyttää realistiselta, ja mua ei pistänyt mikään tässä silmään niin kuin sinänsä. Niin kuin, jos vertaa vaikka Irishmaniin, niin siis siinä missä Robert De Niro oli tosi häiritsevästi niin kuin sellainen nuorennettu, niin tässä ei ollut mitään semmoista. Okei,
pari ampumiskohtausta oli sillä että näytti vähän, että okei, nyt oli varmaan CGI-tä käytetty kyllä tästä, kun veri roiskahti tällainen, mutta ei tää nyt ole semmonen elokuva, kauhean action-painotteinen elokuva, että toi nyt olisi sillä kamalasti niin kuin miinusta mun kirjoissa antanut. Ja myöskin siinä oli semmonen kohtaus, missä semmonen pöllö tulee ovesta sisään. Niin kuin ihan oikea pöllö, ei niin kuin idioottipöllö. niin mä en tiedä. Siis se näytti niin oikealta, ja jos se on CGI-nä tehty, niin täytyy sanoa, että uploadit meinaa, niin kuin nyt alkaa CGI olemaan niin kuin siinä tasolla, että niin kuin käy ihan oikeasta eläimestä kyllä, mutta vähän veikkaan, että sitä taisi olla kyllä oikeasti tehty tämä pöllöpää, joka sieltä tunkee ikkunasta sisään. Näin. Tässä oli oikein hyvät musiikit. Tää oli semmonen äijä tehnyt musiikit kuin Robbie Robertson, ja tää oli Scorsesen kanssa 11 musiikkiyhteistyö. Hän on tehnyt muun muassa Irishmanin, Color of Money ja King of Comedyin on tehnyt musiikkeja, mutta pari kuukautta ennen tän ensi iltaa niin jäbä kupsahti, ja tämähän elokuva oli sitten omistettu sen miehen muistolle sitten, ja täytyy sanoa, että niin oikein hyvä tämmönen vähän Ray Cooder-mainen tämmönen niin lähes jatkuva tämmönen bassokuvio, mikä siellä taustalla menee, niin mun mielestä se niin nostatti tätä tunnelmaa vielä ihan omalle tasolle, ja toi niin hyvin semmoisen niin Scorsese-maisen omaleimaisuuden kyllä tähän elokuvaan. Tämä yhdistettynä tiukkaan Martin ohjaamiseen, tiukkiin näyttelijäsuorituksiin, mulla ei ole mitään sanottavaa, mitään niin kuin huonoa sanottavaa mistään näyttelijäsuorituksesta. Ja nämä kaksi asiaa yhdistetty tähän musiikkiin ja vielä kuvaukseen, niin kyllä tää on tämmöistä niin kuin vanhaa hyvää niin kuin elokuvakerrontaa. Ja jos verrataan niin kuin muihin Martin Scorsesen elokuviin, niin onko tää paras? No ei kyllä ole, että siis niin kuin, kyllä mun ikisuosikkeja on niin kuin edelleen niin kuin Mean Streets, Taxi Driver, Raging Bull, Goodfellas, Casino, Wolf of Wall Street. Hei, tässä on niin kovia elokuvia kyllä tämä mies tehnyt. Mutta esimerkiksi kyllä mä sanoisin, että tämä on helposti parempi elokuva kuin vaikka joku Departed. Tai ehkä siis parempi elokuva myös kuin Irishman. Täytyy sanoa, että siis mä tykkäsin tosi paljon Irishmanista. Mä pistän vaikka linkin tähän videon loppuun sitten meidän Irishman-arvosteluun. Siitä tykkäsin tosi paljon, kun näin sen tuolla samaisessa elokuvateatterissa Niagarassa sitten aikanaan. Oliko se 3 vuotta sitten tullut näin? Tykkäsin tosi paljon, mutta sitten kun kattelin sen jälkeenpäin, niin okei, nämä puutteet alkoi tosiaan niin pistää siinä silmään, että tosiaan De Niro on nuorennettu ja se näyttää niin kuin hölmöltä monessakin kohtaa, ja myöskin se, että Joe Pesci on melkein, se on vähän vanhempi, mutta nämä pitäisi olla ilmeisesti suuri ikäero näillä kahdella miehellä tässä elokuvassa, niin ne näyttää, että ne on sama-ikäisiä tällä, vaikka ne on, toinen on nuorennettu ja tällä, se ei toimi sen. Ja myöskin muutamat semmoinen niin tarpeettomasti studiossa kuvatut kohtaukset pisti silmään niin kuin Irishmanissa. Eli se, kun muistatte sen, missä Al Pacino, eli toi Jimmy Hoffa, niin menee sinne talon katolle, vetää sen lipun niin pois salosta, niin se on ihan selvästi kuvattu niin kuin studiossa. Niin kuin, herää kysymys, että miksi? Mutta mä en tästä huomannut mitään semmoista. Jos siinä oli niitä, niin siis mä en huomannut. Mä kyllä sanoisin, jos olisin huomannut siinä. Joten kyllä mä sanoisin, että ainakin nyt tällä hetkellä tuntuu, että tämä oli parempi kuin Irishman. Ja vielä sen sanon, että niin kun, siinä missä Irishmania haittaa se, että siis kun Scorsese ja kumppanit on tehnyt tämän saman niin kuin mafiateeman aikaisemmin helvetisti paremmin, niin nyt se tuntuu vähän löysältä vedolta sitten, kun uudestaan kattelin sen, että niin kuin palataan tähän samoihin mafiateemoihin, että niin kuin, mutta kun puuttuu se semmoinen niin kuin nuoren raivokkaan elokuvan teon niin kuin semmoinen dynamiikka siitä, niin se ei enää ehkä tunnu siltä samalta. Ja vähän niin kuin uudestaan tehty vanha, mutta huonommin näin. Mutta tässä Killers of the Flowers Moon niin ei ole sitä ongelmaa, koska niin kuin, hei, come on. Mä en muista toista elokuvaani nähneeni siis tämmöstä. On niitä varmaan tehty, esimerkiksi se, mikä se leffa on, missä toi
Val Kilmeri näyttelee Thunderheart, kun se menee sinne Intianin reservaattiin tutkiin tätä murhien. Se saattaisi olla vähän sen tyyliin, mutta sen katsomista on niin helvetin kauan aikaa, niin mä en voi sitä verrata. Mutta tää oli ihan niinku juonaltaan tosi freesin tuntunen Scorsese-osastolla. Mutta toteutus oli kuitenkin sitä luokkaa, että se todistaa sen, että niin kun, kyllä Martin Scorsese vieläkin osaa kyllä kunnolla vilmiä tehdä. Se on aivan taattua kyllä. Että, kyllä mä heitän tälle 4 tähteä, mutta niin kun, en mä nyt enempää pistä, koska niin kun, vaikka tää nyt ei sinänsä varsinaisesti tylsä elokuva ollut, tai mä en ainakaan huomata, että kauheasti tyhjäkäyntiä olisi ollut, mutta se on armottoman tuntuneen se 3,5 tuntia se pituus kyllä. Vaikkakin Irishman muistaakseni tuntui lyhyemmältä, että kun sen elokuvissa näin, vaikka sen pituus on itse asiassa samaa luokkaa, onko se peräti pari minuuttia vähän pidempikin toi Irishman, mutta niin kun, mä en muista, että mä Irishmanissa olisin kattonut kelloa niin paljon, mutta niin kun, silti mä sanon, että tämä on parempi kuin Irishman, mutta onko tämä sitten vuoden paras elokuva? No kyllä se mun mielestä on. Toistaiseksi mitä mä oon nähnyt elokuvateattereissa, niin tämä on vuoden paras elokuva. Tämä on parempi kuin Whale, taisi olla eka, minkä mä näen. Sitten on parempi kuin toi John Wick 4, koska näitä voi verrata. On parempi kuin Mission Impossible, on vitusti parempi kuin Indiana Jones, on parempi kuin Oppenheimer. Kyllä mä sanon, että kyllä tää oli parempi kuin Oppenheimer. Se oli ihan hyvä. Siinä oli vaan taas puutteita oli kyllä kans. On parempi kuin Barbie. Mutta en tiedä, tästä tulee kyllä tiukka kisa, jos verrataan, että oliko tämä parempi kuin Expendables 4, koska sehän oli aivan mahtavaa kalkkuna tykitystä. Mutta niinku, ehkä nyt jos puhutaan ihan tosissaan, niin ei näitäkään kahta filmiä oikein voi sinänsä niinku suoraan verrata, joten sovitaan, että tämä oli vuoden paras elokuva, tai ainakin toistaiseksi paras elokuva. Joten mitä vielä odottelet? Menehän kuule katsomaan ja jos ei muuta, niin ainakin sen takia, että niin on hieno tukea tämmöisiä elokuvia, että näitä niin vieläkin nähdään elokuvateatterissa. Nimittäin jos ei siellä käy ihmisiä katsomassa, niin näitä aina vähemmän ja vähemmän tulee sitten, että äänestä tosiaan lompakollasi lippuluukussa ja eikä siis niinku vittu, ja tämä on niinku vittu antoisa elokuva kaiken kaikkiaan, että niinku en voi sitä mitenkään kyllä kiistä. No niin. Olen puhunut, kiitoksia, että jaksoit katsella ja tosiaan tässä on se linkki siihen Irishmanin arvosteluun. Arvostan, että olet siellä. Kiitoksia. Palataan seuraavassa videossa sitten asiaan. Jos oli kysyttävää kommenttia, niin kyllä te tiedätte. Pistäkää tuohon alas ja painakaa tykkäystä ja tilatkaa kanava.